Eija Kantolan kolmas valinta semifinaaliin on Anne Tanskanen Vantaalta. Hän on koulutukseltaan musiikin maisteri ja lauluuralla saavutuksena on jo tangoprinsessan titteli vuodelta 2007. Viimeiset 5 vuotta Anne on keikkaillut oman Lupa soittaa -bändinsä kanssa. Anne kuuntelee mielellään vahvojen naisartistien kuten Lara Fabianin ja Paula Koivuniemen musiikkia. Suosikkisana. Rakkaus. Inhokkisana. Kiire. Hienoin ääni. Oman tytön nauru. Suosikkisi tangokuninkaallisista. Hallikaisen Jukka, mahtava tyyppi. Kuka on sinun kisasparraajasi ja mikä tekee hänestä parhaan? Avomies, koska hän tukee minua 100% ja kannustaa koko ajan eteenpäin. Meri on yksi tangolyriikan keskeisimmistä elementeistä, mutta tangossa ei merikään saa olla millainen tahansa. Jos se on tyyni, se on tyyntä myrskyn edellä, tai kuten seuraavassa Juha Vainion tekstissä, tyyntä myrskyn jälkeen. Anne Tanskanen ja Soi maininki hiljainen. Tähdet ja kuu, taivas ja maa, kaipuusta mun ne kertoa saa. Jälkeesi sun en ainuttakaan kyennyt rakastamaan. Tunteemme meitä tuulena vei, rauhaisaa rantaa es etsitty ei. Yhteinen tää, me sylissä sen vain kahden. Tunne tuo vain niin arvaamaton, kuin kevät myrsky se ohitse on. Kuitenkin kauniisti muistoksi sen soi maininki hiljainen. Niin kaukaa taas kantaa tuo laulumme rakkauden, kun myrsky on mennyt mailleen, soi maininki hiljainen. Kaipaan nyt vain luo rakastetun, sen soi maininki hiljainen. Niin kaukaa taas kantaa tuo laulumme rakkauden, kun myrsky on mennyt mailleen, soi maininki hiljainen.